Peskulmusella. Peskulmusella. Et mä en tuu sit ehkä pelaa. Mä tuu ehkä joskus pelaa niin tietokoneella. Ja. Mitäs? Mitäs mä tekisin? No, mitä mä tekisin? Mitä mä sitten lähdin? Mä entä? Mitä nyt tekisin? Mitä te kommentteja pitkin videoja, että tekisin? Koska mulla ei ole pitkin. Niin kuvaan, että näitä videoita iPadilla. Koska mulle tää muuta vielä olisi kuvata. Koska mulle on nyt taskuna. Teikö siellä muut jotain semmoista? Kaikkeen.
이렇게 따라 원래 mettiamo da qui in gara e spingo sta tutta questa come ti mette la vai in cutene e metti sto un po' a scomodo a mettere tutto il cavere e monta di mio Mira, toca custo esto. No, se on sitten varmaan näkee kaikista tekemään, mitä mulla on. Niin tekee kaikista. Kuten deriver. Siitä. Mä voin tehdä ihan tänäänkin. En mä nyt tänään ollut lähipäivillä. Tällä ei koskaan tekisin. Jostain kaikesta päivästä. On. Ne. Mitäs mä nyt voisin selittää? Ja sä, miksi mä muuten tein puuhakun? Koska mulla on rautahakku. No, lisätään. Lisään tohon. Nyt laittaa kommenttia, että pelaaks mä kun te syötti, että kamat jää tai kamat ei jää. Te kertoo. Mulla ei mitään väliä. Mä yleensä pelaan ainakin yhtä maailmaa. Että et kamat jää. Syötti. Tämä on aika pikainen. Koska mä en tiedä se video saa kenttää. Ja. Se voi suottaa sä. Moikka sitä moo!